Päivää alkanutta viikkoa. Nyt on maanantai-aamu, siis 29. päivä, eli huomenna on vappuaatto. Ja sit on vappu, ja sit olisi kaupantekopäivä. Siinä on mun viikon ohjelma oikeastaan. Katsotaan, kun istuu itsestä toiselle puolelle, niin on vähän parempi valo. Mut joo, aika... Mitä mä nyt sanoisin? Jännä viikko tulossa. Et ei nyt sen vapun takia, että siitä mulla ei ole mitään kärryä, että mitä mä teen, vai nyhjääks mä vaan kotona, läheks mä ajelemaan, jos on kiva keli, niin mä voisin lähteä käymään ajelemaskin. Mutta tota, katsotaan, miltä nyt sitten näyttää. Tuolla näyttää siltä, että järvessä alkaa jäät lähteä. Hyvä homma, että varmaan ensimmäiset veneilijät ilmestyy nyt vappuna. Jos pitäisi arvailla, yleensä näin käy. Niin. Siinäpä sitä on mulle sitten seurattavaa. Mutta niin, tänään mä tarkistan. Mä nyt oon tällä tietoa menossa 11 töihin. Et siis eka asiakashan tulee 12.30, mulla on vähän myöhäisempi päivä. Ja huomenna mä pääsen sitten jo hyvissä ajoin iltapäivällä pois. Niin tota, tää alkuviikko on vähän tämmönen keposampi homma. Ja muutenkin siis hiljaisempi viikko, koska loppukuukausi, niin näin se yleensä käy. Mutta, ei siinä. Meikä tässä rupeaa vetelemään kaurapuuroa omppuhillalla ja raijuustolla naamaansa. Ja sitten lähdetään fillaroimaan töitä kohti. Ja kuten kuvasta näkyy, niin tukka on vaalentunut taas. Mä itse asiassa blondasin tän lauantai-iltana, siinä mä kattelin sarjaa samalla ja näin, niin mä otin ja maalensin pääni. Ei kun perjantai-iltana. Se oli perjantaina. Ja nyt mä en oo sille sitten vielä saanut tän kummosempia tehtyä, että katsotaan nyt mitä kivaa mä siihen keksin. Mutta tosiaan viikonloppu meni äkkiä mä oon maalannutkin. Mä voin sen maalauksen näyttää sitten, kun mä tuun töistä tossa iltapäivällä. Minni, sitä toivon mukaan päästään nyt jatkaa sitten tässä vielä. Jos ei tänään, niin viimeistään varmaan sitten huomenna. Ja mulla on sitten uusikin työ mielessä, mitä mä haluaisin tehdä. Mutta katsotaan, mihin mun aikani nyt sitten tässä vapuaikana viisaa. Ja no, onhan tässä nyt tietysti viikonloppua tulossa ja muuta tälleen, mutta noin niin kuin lähitulevaisuuden kannalta. Mutta nyt aamupalaa ja sitten suunnittelemaan töihin lähtöä. Otetaankin heti aamuleikitykset. Aamuleikitykset herrasväen kanssa. Otsu tuli pyytämään. Niin, Otsu tuli pyytämään. Jaha, ei saa kuvata. Niin. Täällä on Pennikin. Täällä on Pennikin leikkimässä. Niin kun ei saa Akka mennä töihin. Tyhmä akka meinaa aamulla mennä töihin. Ei saa mennä. Niin. No, mulla on tässä hyvin aikaa teitä leikittää vielä puoli tuntia. Niin. Kukkaapas. Ei oo mitään kiirusta vielä mihinkään. Pitäisi olla vaan kaksi lelua, millä leikittää molempia yhtä aikaa. Niin. Tässä kun keräilen roskia, kun ajattelin, että mä vien samalla roskat, niin mulle kävi pikkuinen kämmi mun tossujen kanssa. Nää oli joutunut väärään pyykkikasaan ja nyt mulla on tämmöiset mini-tossukat. En mä tiedä, voiko näitä nyt enää oikein pelastaakaan. No joku patalapun noista ehkä voisi tehdä tai jotain tämmöistä, mutta kyllä mä luulen, että nää taitaa nyt vaan joutua roskiin. Ei aata, mulla on tässä roskapussit lähdössä, niin ei muuta kuin sinne sekaan vaan.
Kello on 12:30. Mulla on tässä vielä tunti aikaa, niin mä ajattelin tehdä sellaisen tempon, että tempasenpas jouluvalot pois tuolta ikkunasta, että noin nyt on ehkä jo ihan hyvä ottaa veksa. Mä ajattelin suorittaa pienen parturoinnin. Nappas taas tästä vähän palaa irti. Otetaan siitä vähän oksia. Sitten mä teen näille silleen vissiin, että mä tuun mennään tänne purkkiin. En mä laitakaan tohon purkkiin näitä. Mä pistän nää lasikippoon ja ryhdyn heitä nyt sitten siinä kasvattelemaan. Koska toi kyseessä oleva purkki on nyt niin täynnä, että sinne ei kyllä enää mitään. Mä haluan sinne vaihtaa itse asiassa isompi ruukku. Tässä on vielä varttiaikaa, niin mä tämä parkuroin itse asiassa tämänkin tässä samalla. Nips, naps, nää huonot täältä pois. Tää pitäisi itse asiassa viedä suihkuun koko kasvi. Kello onkin sitten kohta 6. Siellä vähän ripsii vettä. Niin, mä lähden tästä ajelemaan nyt sitten kaupan kautta kotiin. Mun pitää käydä hakea yksi paketti. Niin, se onkin itse asiassa viimeinen näitä Kiina-nyssäköitä, mitä sieltä on tulossa. Niin haen sen ja sitten sen jälkeen kotiin ja evästä naamaa ja tälleen vissiin. Kotiin on päästy. Ja mä tässä kattelin, niin tuolla rupeaa olemaan ranta vapaa, mikä tarkoittaa sitä, että vappuna muuten mennään uimaan. Anun kastaminen, sanotaan näin. Ja mullahan siis vaihtuu nimi. Sukunimi kylläkin, en aio jäädä entisellä nimellä. Mutta siis siitä kastamista puheen ollen, mä kävin tosiaan siellä kaupassa. Löytyy -30% tämmöistä mangoproteiinirahkaa, niitä on 2. Ja sitten oli kana et Reese's Sweet and Sour. Näissä on ensimmäinen 5. päiväys. Niin on huomiselle sitten evästä ja mahdollisesti jopa vappullekin. Et toki mä käyn huomenna sitten vähän isomman kauppareissu. Et mun pitää hakea muun muassa maitoa ja tämmöstä, niin käyn sen sitten heittää vielä huomenna. Ja sitten mulla on täällä se, mitä mä kävin sieltä itse asiassa hakemassa sieltä kaupasta. Kurkistetaan tääkin samaa kyytiä. Täälläkin siis on tällaisia hyödykkeitä, mitä mä tarvin. Simsalabim. Käsienpesuaine. Ja toinen käsienpesuaine. Elikkä nää tulee nyt mulla kylppäreihin ja sit noi toiset tulee tohon tiskialtaalle. Mä päätin, että mä teen silleen. Et saippua pulloja. Et mulla on ollut tämmönen täällä oottamassa nyt pitkä aikaa. Livin mansikkapaikka niminen tämmönen käsienpesuaine. Niin nyt mä saatan laittaa vihdosta viimein sitten tänne ja saan nää pesuaineet käyttöön.
Oikein, oikein. Hyvä. Ei ihan mennyt. Jotenkin hassu. Hassu fiilis. Tuntuu, että olisi ukkosta ilmas. En tiedä, onko. Sitten meillä on toinen. Tän mä ajattelin laittaa tähän keittiöön, eli näihin kauniisiin purkkiloihin. Että tätä mulla on ollutkin tässä, ja tää on siitä mielessä kiva, kiva aine. Tää vie aika hyvin hajut. Et esimerkiksi kalahaju, niin tota, ei juuri mitään tätä noin, niin jää kyllä käsiin. Sitten mä lupasin teille näyttää sen maalauksen, mitä mä tuossa värkkäilin viikonloppuna. En tiedä, minkälainen valo täällä mahtaa olla, mutta tällainen. Katsotaan, auttaako tää yhtään. Elikkä tämmönen, mitä mä sanoisin, tunteiden veteen, tunteiden mereen sukeltamista kuvaamaa maalaus. Että on vielä kesken, että sitä vielä tässä sitten jatketaan. Huomenna sitten jatketaan tätä työtä eteenpäin. Että täällä on tosi kivoja sävyjä tulossa tähän työhön, niin katsotaan, minkälainen tästä nyt sitten kehittyy. Ja täällä mulla on toinen työ seinällä. Tää on nyt vähän niinku kanssa, miten mä nyt sanoisin, tarkasteltavana, että mä sitä tässä tuijottelen ja katsotaan, jatkaanko mä sitä vielä ja mitenkä mä tota nyt sitten mahdollisesti jatkan, jos jatkan. Sinä olet heti apulaisena. Tyttö on heti apulaisena. Sitten mä huomasin, että täällä on tulossa uutta elämää. Elikkä mun orkidea täällä kovasti kukkii. Ja taitaa itse asiassa tehdä uutta kukkavarttakin tuohon, näyttäisi vähän siltä. Et on tulossa nyt ainakin parit kukat sitten tuohon. Katsotaan, minkälainen tosta nyt sitten kanssa tulee. Niin, kuulepas Pennanen. Mennäänkö? Semmosta hauskaa. Mutta, mä tässä jännityksellä seuraan tätä järveä. Et näyttää siltä, että pian lähtee tota jäät tosiaan järvestä liikenteeseen. Et varmasti vapuksi. Vapuksi ainakin sitten on. Jäät häipyn, on sen verran mustan näköistä. Mutta, semmonen päivä meitsillä tänään. Täällä Pennosen kanssa kattellaan sarjaa. Ainakin yksi jaksollinen keretään vielä kattoo, mahdollisesti keitä vielä teetä. Ja sit se on huomenna vappuaatto. Et mulla on, olikohan 00:30 vai 00:30 asti hommia, niin on vähän lyhkäisempi päivä ainakin tällä tietoa. Ainakaan vielä sinne ei ole ketään tullut sinne iltapäivälle. Että meikä keittelee täällä teetä ja kattelee sarjaa ja varmaan neuloo. Mutta ei siinä. Oli kiva, kun sä katsoit videon ja me nähdään taas sitten seuraavalla videolla. Moido! Ja hauskaa vappua!